on omien periaatteiden mukaista. Niin, monesti niistä ei makseta sitten. Se on kyllä totta. Mutta onko sitten, voiko normityö olla joku periaatteiden vastaista? Voihan se olla, jos monet ajattelee esimerkiksi, että ei voi työskennellä tupakkateollisuudessa tai aseteollisuudessa tai jossakin perintätoimistossa, tai koska näkee, että se niinkö ei ole semmoista, joka on niinkö esimerkiksi ne perintäfirmat, että nehän tekee rahaa sillä ahdingolla. Niin, se että on ei ihan halua totta. olla sellaisessa mukana. Tai joku pikavippifirma. Niin. Mutta onneksi meillä on ihan normaaleja töitä, niin kuin tämmöinen radiotoimittaja. Niin on. Tai sitten vaikka joku automekaanikko. Tai Oulussa on raksamies. hirveän korkea nuorisotyöttömyys. Niin. Mistä se, onko ne laiskoja? En tiedä, se on varmaan geeneissä. Ai. Se on joku geeni, työttömyysgeeni. Ne kuulostaa ihan meiltä meksikolaiset. Onko jätkä muuten Meksikosta? En mä voi sanoa, sukujuuria siellä, sieltä. Sieltä tämä rusketus ja karvasuus tulee. Mut en mäkään edikään oikein tehdä töitä, mutta onneksi on saanut tehdä töitä semmoisella alalla, mistä tykkää, eli musa. Niin, niin. Se on kiva juttu, että saa tehdä sitä, mitä haluaa. Mutta siitä päästäänkin aasi silloin siihen, että mä kuulin, että sä olit pantterapäissäs ja sit sut yllätettiin. Niin, sitten tuli tää tällainen niinkö kapinallinen räppimeininki, joka siihen niinkö vitutukseen oli niinkö samansuuntaista toimintaa, että näinhän tää homma etenee. Ja niin se sitten eteni. Joskus 98 sitten yritin räpätä. Mikä oli? Sanoppa muutama artisti, mitkä toi sulle sen olon, että wow, tästä mä saan jotain irti. Tää on sitä. Kyllä mä luulen, että Ice Cube oli se. Joo. Se tyyppi. Varsinkin ne ensimmäiset levyt oli semmosia, että niin, kyllä pärähti. Onko jotain muuta, mitä haluat mainita vielä? Mitä on tullut kuunneltua alussa varsinkin? Ketään olisi semmosia alalla. Mä oon ollut aika puristityyppi, että sit mä kuuntelin vaan niitä länsirannikon vinkunoita, että ei mulla niinkö, en mä mitään muuta voinut kuunnella edes. Joo, sä et ollut niinku premierpäissä tuolla. En, se tuli sitten myöhemmin, kun huomasin, että saa kuunnella muutakin. Niinku, eikö Oulussa saanut kuunnella sitten? Ei, meillä oli aika tiukat säännöt siinä. Mä ymmärrän, tiedän mistä puhut. Mä ymmärrän ton. Mut hyvä, että sä oot nyt vapaa kuuntelemaan sitten. Ihan kaikkea, mutta jääkuultiohan on tosi hyvä lähtökohta kuitenkin. On se, ja mä oon vähän pettynyt, mihin suuntaan se on nyt mennyt. Sitten on tullut vähän semmoinen pullasorsa. Niin. No, mut että se syö siellä pullaa ja juo kahvia. Ja se kuulostaa ihan, sitä mäkin teen, kun mä oon keski-ikäinen. Niin, en niin. Mä aio olla, nehän nyt on vihane enää ollenkaan ollut pitkään aikaa, mutta en mä aio olla vihane keski-ikäisen. Milloin jatka aikoo olla vihane seuraavan kerran? Sitten kun on kyllä mä jostain aiheesta on vihan. Sitten kun on oikeasti tulee sellainen juttu, että tosta voi olla vihan. Onhan niitä aika paljon. Siis mulle henkilökohtaisesti, no on niitä asioita, mistä voisi olla silleen, niin kuin, mistä voisi olla vihanen, mutta mä lähden hötkyilleen. Mä näen, että homma tulee hoitua. Jotenkin ei tarvitse että se reagoida tunteella nyt. Ei tarvitse reagoida tunteella, kun tiedät, että homma tulee hoitua. Ai sulla on luottamus tähän. Mulla on vahva luottamus, sen takia ei tarvi lähteä sillä singulla ampumaan mitään. Niin, niin. Et. Mut kerro, sit sä kuuntelit sä olit eka pantterapäissä, sit sä olet kuuntelut jääkuutioa ja vingutusta, ja sit sä päätit tehdä riimit. Sitten mä päätin tehdä riimit englanniksi. Se taisi olla jotakin 1-2-juttua. Muistatko sä säkästä, voisit sä heittää sen? Taisi olla jotakin 1-2 money coming true. Hei, olit se jätkä, että oli money nimellä joskus Oulussa? Joo. Mä muistan, kun sä oot kirjoittanut bordeille jotain. Mä oon heitannut pitkään aikaa. Sä oot ollut aika joku gangsta jätkä siellä bordeilla oikeesti. Sä olit se jätkä. Ai jätkä tietää? Joo, siis onhan mä siitä lähtien, kun joku funkiesti boardia, mikä ikinä se suomihiphop.com. Mitkä nää oli ekaksi? Funkiesti boardi taisi olla ekaksi. Oletko sinne kirjoittanut silloin, kun oli vaan fankista? Oon mä sielläkin varmaan paikalla. Kyllä mä oon lukenut. Tässä on pari asiaa, mitä voidaan selvittää. Ei kyllä, muistan kyllä todellakin. Näin. Jätkä tuntee moderaattorit. En mä moderaattoreet tunne. Silloin sä oot töissä täällä, jumalauta. No siis mä oon tämmöistä moderaattori. Mä tiesin, että tässä on aina ollut tämmönen vivahde.
Meillähän ei ole siis mitään vivahteita täällä. Joo. Sitten sä vedit englanniksi ne maniriimit ja mitä sitten tapahtui? Se oli peukalo, joka tuli siihen eteen. Kato, kun se oli kaljapullon kyljessä se paperi. Ensimmäisellä keikalla. Sulla tuli peukalo se paperi eteen? Niin, kato, se ehti tulla se pari riviä ja sitten tuli peukalo. Niin. Ja sitten se katkesi. Se katkesi siihen. Ja taisi olla niin, että rekillä putosi sitten lavalta, kun se oli niin päissään. Ja meitä oli enemmän siellä lavalla kuin yleisössä. Joo. Tämä kaikki tapahtui siis Hailuodossa. Nimi on tuttu, mutta en tiedä. Joo, se on semmoinen pikkusaari siinä Oulun edustalla. Se oli tämmöinen uneton yötapahtuma. Joo. Jonkun äiti meidät sinne vei. Sä olit silloin vielä mani. Joo. Ja vuosi? Vuosi taisi olla se 98. Kuulostaa ihan tutulta, että englanniksi on räpätty. Ja onko jätkä ikinä ollut mikään funky schnicken tai joku semmoinen englanninkielinen tyyppi? Siis mä räpättiin englanniksi, niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, niin kun tässä oli tätä Zebralistics Affiliated matskua, niin kuin Matti Peetä ja Pitsääliä, niin se on niin kuin ollut sitä mun matskua. Niitä mä katsoin ylöspäin semmoista. Rhyme Master-nimiä? Ei mulla ole mitään Grandmaster, tietysti Rudolf nimeä ollut, vaan mikäköhän mun nimi oli? Mä olin varmaan Rääväsuun, mutta sitä aikaisemmin mä olin joku ootas nyt, mulla oli joku nimi, minkä mä pitäisi tietää, mutta siis ei tule just varmaan joku vähän sinne englannista. Kai mä olin Rudi myös aika paljon. Niin. Kun se kato kuulostaa aika cool, että se ei ole niinku Matti tai niin. Pentti. I'm Matty P. Niin, ei millään paha Matille, mutta siis on Rudi vähän siistimpi. Niin. Mutta joo, siis se oli sitä mun matsku, mutta en ollut mikään Rhyme Wizard. Kyllä se alkaa olla nyt coolia taas olla Rhyme Wizard. Siis oishan se. Kyllä mun nimi voisi olla joku riimivelho. Siis niinku vähän aikaa sittenhän oli, tai se kuulosti ainakin omaan korvaan pöljältä ne kaikki masterit ja cool ja ultimate-tyypit. Mm. Mutta nyt on niinku sellainen, että meikä voisi olla ehkä kohta joku ultimate. Nyt sä oot LL, sä voit olla ultimate LL Julma H. Niin se voi olla. Sen nimisen artistin levy mä ostan saman tien. Pistä ihmeessä sen nimen levy ulos. Sit sä olit Mani ja missä vaiheessa susta tuli Julma Herri? No eihän mä halunnut räpätä suomeksi missään nimessä. Mun mielestä se oli aina semmoista kornia toimintaa. Mm. Mutta sitten mulla oli kavereita, jotka räppäs suomeksi. Ja niiden levyille joutui sitten räppäämään suomeksi. Joo. Ja sitten ihmiset totesivat, että se kuulostaa hyvältä. Joo. No niin, siihen sitten jouduttiin. Se oli vähän niin kuin sellainen ryhmän paine. Niin joo, että mä oon nyt yrittänyt taas treenata tuota englantia. Siis pitää nyt kysyä, että Roope K:n kanssa tuleva levy, niin kummalla kielellä se on? Kyllä se on ihan suomen kielellä. Joo. Uppoo meihin valtaväestö. Ei millään niin kuin yli-ihmisrotu ruotsikielellä. Ei oo. Ei oo kyllä. Onko ruotsalaiset yli-ihmisiä? On mun mielestä. Se on parempi kaikista. Se on omistaja porukkaa kuitenkin. On. Jätkellä on potkut huomenna. Joo, mutta ei mulla siis ja elskar den svenska poikka. Ei että bra. Ja tykkär om den svenska. Den gliderin. Mutta okei, tälleen se sun tuleeks mieleen joku hauska räppi muista. Eilen täällä Zapas täytyy mainostaa, että teillä oli hyvä haastattelu, missä Zapas vuodattiin. Mä haluaisin itse saada itse asiassa se haastattelu jostain talteen, missä Zapas kertoi kaikki hauskoja juttuja. Miten hän äänesti itsensä Suomen kolmanneksi parhaaksi räppäriksi. Plus kaikkea muuta huvittavaa. Ja tuleeko sulla mieleen nyt jotain tämmöistä erityistä muistoa sun räppäys taipaleelta? Oi hitto. Tämmönen, mihin muut ehkä artistit pystyy tälleen niinku samaistumaan. Tai mikä tämmönen joku kulissitieto, mitä ei niinku sun levyltä paljastu ja mitä ei niinku silleen ihmiset ehkä taju. Voi nähdä. Mikähän se olisi sellainen mukava tieto, joka nolaa minut ja saa? Ei sen tarvi nolaa sua. Ei mulla kyllä tuu mieleen nyt tässä suorilta mitään semmoista loistavaa räppimuistoa. Ehkä mutta freestyle-ajoilta on tämmöisiä lämpimiä muistoja. Tai no ei, sä sanoit, että sä et ole freestyle. Niin, mutta sillä lailla niin kuin on yrittänyt kuitenkin. Eli oot freestyle. Se vaan tarkoittaa, että freestyle on huonosti silloin. Me oltiin tuolla Lahdessa käypäsemässä.